Southsilla. Mä oletan, että kaikki tietää, kuka tää on. Mutta jos ei tiedä, niin tän jälkeen toivottavasti muistatte. Okei. Olipa kerran tyttö, joka rakasti koulunkäyntiä. Hänen nimensä oli Malala. Mä ainakin näen nykyään aika paljon Malalan TikTokkeja. Meiltä tuli vieras. Ilta on taas täällä. Eräänä päivänä talibaneiksi kutsuttu joukko asestettuja miehiä valtasi laakson. He pelottelivat ihmisiä aseilla. Talibanit kielsivät tyttöjä menemästä kouluun. Monet olivat toista mieltä, mutta katsoivat turvallisemmaksi pitää tytöt kotona. Malalan mielestä se oli epäreilua ja hän kirjoitti asiasta netissä. Hän piti koulusta kovasti, joten eräänä päivänä hän sanoi televisiossa: koulutus tuo naisille valtaa. Talibanit sulkevat tyttöjen kouluja, koska he haluavat viedä naiselta vallan. Muutaman päivän kuluttua Malala nousi koulubussiin tavalliseen tapaan. Yhtäkkiä kaksi Taliban miestä pysäytti bussin ja huusi: kuka teistä on Malala? Kun hänen ystävänsä kääntyivät katsomaan häntä, miehet ampuivat ja osuivat Malalaa päähän. Malala kiinnitettiin sairaalaan eikä hän kuollut. Tuhannet lapset lähettivät hänelle kortteja, joissa toivotettiin pikaista parantumista, ja hän toipui nopeasti, nopeammin kuin kukaan olisi osannut kuvitella. He luulivat, että luodit vaientaisivat meidät, mutta he epäonnistuivat. Malala sanoi: tarttukaamme kirjoihimme ja kyniimme. Ne ovat voimakkaimmat aseemme. Yksi lapsi, yksi opettaja, yksi kirja ja yksi kynä voivat muuttaa maailman. Malala on nuorin henkilö, joka on koskaan saanut Nobelin rauhanpalkinnon. Mä en tiedä, onko tää yhtään rentouttavaa, koska mä luen niin huonosti. Mutta jos ei ehkä keskity siihen mun kivan lukemiseen, niin eikä voi. Ja Ilta siis vaan leikkii täällä koko ajan. Se puri sano jotain. Mun mielestä se versiossa ei oo suomalaisia. On erikseen mun mielestä se, jos on suomalaiset. Jos hän lukee nämä kaikki. Okei, jatketaan. Ehkä ne on täällä alussa lukee näin. Joo. Luetaanko Simone Biles? Mä olin ala-asteella obsessoitunut siihen. Olipa kerran tyttö, joka osasi lentää. Hänen nimensä oli Simone Biles. Simone Biles oli voimistelija, paras koko Yhdysvaltain historiassa. Kun Simone astui permannolle, kukaan ei voinut irrottaa katsettaan hänestä. Hän oli niin nopea, niin vahva, niin notkea, niin ketterä. Ilta keskeytti. Hän kiisi ilman, halki kauniisti ja nopeasti, kieppuen ja pyörien, ja laskeutui joka kerta täydellisesti. Simone aloitti voimistelun jo 6-vuotiaana. Kun hän oli 18, hän oli voittanut niin monta kilpailua, että hänen matkustaessaan Rion olympialaisiin arveltiin, ettei hän voittaisi ainoastaan yhtä metallia, vaan 5. Mitallia, ei metallia. Kerran eräs toimittaja kysyi häneltä: miten kestät sellaista painetta? Yritin olla ajattelematta sitä. Juuri nyt tavoitteeni on pärjätä paremmin eri tason
sana nukke. Jos ei näe nukkeaan, Anne mietti. Miten sanoo vesi, jos ei ole koskaan kuullut kenenkään puhuvan? Anna tajusi, että hänen piti käyttää Helenin tuntoaistia apuna. Hän pisti Helenin sormia juoksevan veden alle ja kirjoitti hänen kätensä ihoon sanan vesi. Sitten hän kirjoitti sanan nukke, kun Helen piti lempinukkeaan sulissaan. Silloin Helen tajusi, että eri sanat tarkoittivat eri asioita. Pitäen sormiaan Annen huulilla, Helen tunsi värähtelyt, kun sanat lausuttiin ja vähitellen hän oppi hetkinen. Ja vähitellen hän oppi tuottamaan nuo sanat itse. Pian hän puhui ääneen ensimmäistä kertaa. Hän oppi lukemaan pistekirjoitusta kuljettamalla sormiaan kohokuvioita pitkin. Hän jopa oppi eri kieliä, ranskaa, saksaa, latinaa ja kreikkaakin. Helen piti puheita yleisölle ja puolusti vammaisten oikeuksia. Hän matkusti eri puolille maailmaa loistavan opettajansa ja rakkaan koiransa kanssa. Hän ei tarvinnut sanoja kertoakseen tunteistaan. Hän vain antoi heille ison hellän halauksen. Täällä vaan hämärtyy enemmän ja enemmän. Tää mikrofoni on niin sata. Mä luen vielä takakannen. Okei. Tämän kirjan pitää löytyä jokaisen tytön ja nuoren naisen yöpöydältä. Tavanomaisten prinsessasatujen sijasta tässä ainutlaatuisessa iltasatukirjassa tutustutaan 100 todellisen tyttöön ja naiseen, jotka ovat muuttaneet maailmaa tai oman elämänsä. He ovat eläneet kauan sitten tai he elävät nyt. He ovat hallitsijoita, merirosvoja, taiteilijoita, urheilijoita, astronautteja, tieteilijöitä tai ihan tavallisia ihmisiä, jotka ovat tehneet jonkin pelottoman valinnan. Upean kuvituksen ovat toteutunut 60 kuvittajanaista eri puolilta maailmaa. Iltasatuja kapinallisille tytöille on kirja kaikille lapsille, joiden toivovat kasvavan itsenäisiksi ja toisia kunnioittaviksi ihmisiksi. Täällä on juuri näitä iltasatuja meidän täytyy tyttärillemme lukea. Burns-lehti. Näissä iltasaduissa on prinsessojen sijaan naisia, jotka muuttivat maailmaa. Okei. Semmoinen kirja. Ja tosta on siis